Alpinen autojulkkari. Tätä mä en ehtinyt katsoa livenä, sen takia tätä ei tullut striiminä, mutta katsotaan se nyt kuitenkin tästä jälkikäteen. En ole vielä spoilaantunut, niin pidemmittä lätinöittäni pistää tosta noin päälle, ja tässä pitää varmaan aika paljon skippailla. Jos tässä tulee taas miljardi näitä videoita, niin mä en kyllä jaksa. Mä kyllä niin toivon, että toi pinkki olisi lähtenyt tänä vuonna pois, mutta siellä se näköjään valitettavasti on vielä. Hei, taas kun näitä... Hei, joo, teillä on yksi auto, mitä te myytte täällä. On. Vuosi vaihtuu, perseily ei. Nyt tos lukee 50 jotain. Mitä 50? Onneksi mä en kattonut tätä livenä. Ois ollut vähän puuduttavaa. 7 minuuttia tässä ei tapahtunut yhtään mitään. No niin. Siellä on tosiaan kaksi autoa. Toinen on, oletan nyt saman tien, että se on se heidän VEC-auto, millä ajetaan esimerkiksi Lemania. Toi on vähän hämmentävää, että mä oon pitää randomisti istuttaa nämä kaikki, niin kuin, kaikki kuskit. Silleen mä ymmärrän noin niin kuin ei-F1-luokan kuljettaja. Mitä hemmettiin, ne itse F1-kuskitkin istuu tuolla. Kelatkaa nyt jossain Mersuesi. Russell ja Hamilton istuisi sen yleisössä tolleen, ja sitten siitä ottaisi pari askelta siihen lavalle. Ne olisi vähän hämmentävää mun mielestä. Noniin. Ui, jos toi on se livery, niin kamaana. Mun mielestä kyllä tää VC-auton niin kuin livery, mun mielestä tää kyllä näytettiin jo jossain kohtaa. Mä muistan, että mä nyt ihan väärin, ihan kun mä olisin nähnyt kuvia siitä kyllä aikoi sitten. Oi, vitsi mä tykkään, että auton värit liikkuu kans. Pelkkää logoa, mutta toi sininen on kyllä nyt, se on ihan tyylikäs. Oho, noi takavalot, terve! Heittämällä tän auton paras on mennyt. Mitä? Ihan törkeen hienot takavalot. Okei, tästä kuvakulmasta tää näyttää ihan sikahienolta. Tosta ihan lähikuvasta näkyy vain noit hemmetin logoja sponsoreilta. Se on vähän hassu, että jokainen niinku värillinen toi sponsor-logo. Toivottavasti toi on hyvä toi auto. Ja Mick pärjää siellä. Tää on niin tyylikäs. Huhu. Todella onnistunut. Ja siis mä tykkään näistä ihme ruuduista, näistä mitä tässä on. Vitsi, mä innostuin tosta. No niin, monta shottia ne kuvaa noista kuljettajista. Tääkö kyllä itse asiassa jännä tässä tallissa, että huhujen mukaan jopa molemmat kuljettajat ois vuoden jälkeen niin lähtemässä sieltä. Eli voidaan mahdollisesti saada vielä lisää nimiä tuohon 2025. Aika jännä. Kyllä menee toi kuskipeli siihen kautta. Enää mitään. Alpine. No. Miks toi nokka on musta? Missä väri? Ei. Tässä on jotain viittä eri niinku sinisen sävyä. Mitä? Tuo vaan lätkäs tulee epäväärsiä eri värejä niinku edes takaa. Sitten taas toi WC on tossa takana, niin ihan täydellinen. Mitä helvettiä? Joo, kattokaa kuinka kauhean näköinen tää nokka on. Mitä? Onks tää joku läppä? Siis tää on niinku silleen, että viime vuoden Mersu-auto ja sit annettu jollekin 5-vuotiaalle niinku tossa tarroja, laita kiinni. Hyi helvetti. No toivottavasti tää olisi nyt hieno sitten. No niin, kierros numero 2, come on. Tää on niinku parempi, mutta ei tää kyllä hyvä oo. Toi ei niinku, toi auto ei oo mistään kummassakaan värityksestä, mistään kuvakulmasta niinku hieno. Aivan oksettavaa. Ei edes voi olla niinku, että tässä olisi vaikka pinkki toi niinku reuna tai jotain. Semmonen pinkki viiva vai, tai sininen viiva menisi tossa halossa, ei mitään. Ja vielä toi niinku, no toi fonttikin on niinku ihan pilalla, koska toi pinkki ei erotu tosta valkoisesta. Toi kohta on siisti. Sit miksi siinäkään ei oo väriä? Mikä tää auto on? Kattokaa nyt näitten kuskeen ilmeitä. Ne molemmat on sitä mieltä, että tää on hirveä. Kuunnelkaa, ei sanonut kertaakaan, että on hieno. Sieltäkään ei tuu, että on hienon näköinen. Molemmat kuskit sitä mieltä, että ihan hirveä. Tää olisi kyllä pitänyt saada striimattua. Voi harmi, kun en ehtinyt, mutta siis... Mä olin kyllä normaa autoa, niin kuin. Siis ihan oikeesti. Ihan oikeesti. Tää oli se, mitä niinku tiisattiin tuolla heidän somessa. Tän näköistä autoa, että se on kokonaan tulee tommonen hieno. Ja sitten se tässä.
Ei tää mahdollista. No niin, katsotaan täältä vielä parit isommat kuvat. Siis, eikö nyt ihan aidosti tuu ajaa tännäköisellä autolla tätä vuotta? Verratkaa nyt tähän viime vuoteen. Tää oli niinku, tässä oli väriä, tässä oli niinku yritystä. Ja nyt ne on niinku silleen, okei, okay, että miten me saadaan niinku mahdollisimman vähän väriä tähän uuteen autoon. Tää kohta on tälleen ylhäältä ihan siisti. Mut kaikki muu tässä autossa on aivan oksettava. Ja silleen tää nokka oli niin tyylikäs tässä vanhassa autossa, oli ihan törkeen siisti. Tässä ainoa mitä olisi tarvittanut tehdä, niin joo, jos haluat tänne näin vähemmän sitä väriä, niin nää BVT, ne voi olla tälleen. Mutta miksi tästä nokasta piti ottaa pois? Miksei tää voi olla kokonaan sininen? Et sä voit tehdä tolleen, että siellä on niinku tommosia laikkuja, jos siinä autossa on näin vähän väriä. Et silloin kaikkien pinkkien pitää olla samaa pinkkiä ja kaikkien sinistä pitää olla samaa sinistä. Ei siinä voi olla tolleen niinku montaa eri sävyä, jos sitä koko auto ei maalattu, koska silloin se näyttää just tällaiselta niin kuin aivan hirveältä. Annetaan nyt jotain plussaa itse asiassa. Nyt kun tähän näkee tälleen hyvin sivuprofiilista, niin Alpin logo on isommalla tossa, se on tyylikkäämpi. Sekä sitten, että nää, nyt kun nää näkee tälleen paremmin, niin renkaat on kans siistimmät, mutta sitten tääkin kans, että niin kuin tässä on tämmönen siisti viiva. Ja sit miksei tässä voi, miksi on niin kuin tässä väärinpäin? On niin kuin jokainen viiva on silleen niin kuin ihan miten sattuu tässä. Ei mitään. Semmonen on tämän vuoden Alpinen auto. Kerro kommenteissa, mitä mieltä sä olit siitä.